kuussa. Niin toi on kuitenkin huomattavasti isompi, koska siis en lopeta sitten siihen joulukuussa, vaan sitten tulee kyllä myöhemminkin videoita, mutta että siinä tulisi semmonen, tai tässä tulisi semmonen joulukalenteri tyyppinen. Ja tää nyt aloittaa sen, kun tää on sitten joulukuun 1. päivä. Mutta mä en lupaa kuitenkaan, että jos sieltä jää jokunen video välistä, niin sitten pahoittelut tästä. Sitten pitää katsoa, että miten mä sen sitten, että nimeänkö mä näitä sitten niin kuin silleen luukku 1, luukku 2, mutta se on tavoite. Mutta tosiaan mä en tiedä, ehdinkö kuvata niin montaa tässä. Kuten sanoin, se on aika iso prosessi. Ja sitten se, että saanko mä ideoita niin 24. Olen yrittänyt tässä kyllä suunnitella jo ajoissa ja muuta, mutta katsotaan, sehän selviää sitten meille kaikille tässä joulukuun aikana. Mutta tosiaan just riippuu miten kaikki muu elämä, kuinka paljon vie aikaa. Mutta katsotaan ja toivotaan parasta ja toivottavasti tykkäätte tästä ideasta. Mutta eli nyt luukku 1 ja tämän videon idea on talven bucket list, koska joulukuuhan on talven ensimmäinen kuukausi, eikö se näin ole? Niin mä ajattelin, että nyt vois tehdä tällaisen. Mä oon tehnyt siis syksyn bucket list videon. Jos en halua käydä katsomassa, niin toki voi, mutta mä ajattelin, että käydään tähän videon alkuun se syksyn bucket list läpi, että teinkö mä näitä asioita syksyllä. Ja sitten taas jos en, niin siirtyykö ne joulun bucket listiin. Mutta tässä on siis tämä, mitä mä oon silloin kirjoittanut. Eli syksy bucket list. Täällä on uusi luontokohde, esim. Repovesi. En mennyt Repovedelle. Ja en kyllä muista, että oisin käynyt missään uudessa luontokohteessa nyt syksyllä. Toki voi olla, että mä vaan muistan, mutta en mä kyllä varmaan oo käynyt, koska että on käynyt tutuissa luontokohteissa, että melkein yhtä hyvä kyllä ja ihan mun lempari yhdellä suolla. Mutta joo, tää jäi nyt tekemättä, että ehkä sitten ensi kesänä, katsotaan tuleeko se kesän bucket listiin. Sitten täällä on ollut lenkkeilyn jatkaminen, no sitä olen tehnyt kyllä. Ja joo, mutta tuskin tulee, sitten kun tulee lumi ja pakkanen, niin tuskin tulen jatkamaan, koska toki jos olisi salikorttia, salilla voi juosta, mutta mä en halua sen takia ostaa salikorttia. Mä oon juossut siis pihalla. Mutta sit kun tulee liukasta, niin mä en tiedä tuleeko mun juostua. Eli riippuu tosi paljon säistä ja muista, mutta joo. Mutta eli tätä tuskin tulee talven bucket listiin. Eli tää on nyt ollut, että sitten keväällä kun lumet sulaa, niin varmaan sit aletaan lenkkeille. Ja toki, jos on semmosia säitä, niin voi olla, että välillä käyn lenkillä, mutta en mitenkään silleen niin säännöllisesti kuin nytten. Sitten täällä on sulkapallon pelaaminen. Tämä toteutui. Mä aloin mun kaverin kanssa käymään. Me ollaan käyty noin 1 tai 2 kertaa viikossa sulkapallotreeneissä tai pelailemassa. Ja ei nyt ihan siis joka viikko, on jäänyt viikkoja myös välistä, jos toinen on ollut kipeä tai muuta, mutta se on toteutunut. Ja toivon kyllä, että se myös jatkuu talvella. Sitten jousiammuntakurssi. Tästä puhuin enemmän silloin tällä videolla. Niin se ei toteutunut sitten, kun siinä vaiheessa kun mä katsoin sitä, niin se olikin jo täyteen puukattu. Niin pitää selvittää, että järjestetäänkö sitä talvella vai onko keväällä seuraava vai miten, että jos sitten menis. Sitten täällä on kirppispöytä, niin sekään ei toteutunut syksyllä, mutta ihan tässä lähiaikoina mulla alkaa kirppispöytä, eli se on sitten tässä talvella. En ole vain nimittäin saanut aikaiseksi siis aikaisemmin sitten lue kirjoja, niin se on kyllä toteutunut. Haluaisin edelleen enemmän käyttää kirjojen lukemiseen, mutta
vuonna tai viime talvena, kun oli just Lapissa, niin pääsi hyvin tuohon laskemisen makuun, niin mä haluaisin kyllä nyt jatkaa sitä ja laskea tosiaan niin paljon kuin mahdollista. Mutta sitten just tässä tulee taas se, että näiden kaikkien niinku yhdistäminen ja töiden ja opiskelun yhdistäminen, niin onneksi sit kun tää jooga on vaan kuukauden, niin sit sillä ajalla ehkä sitten käy laskemassa vähemmän ja niin kun muutenkin, että sit keskittyy siihen sen kuukauden, mutta sit muuten just lumilautailuun ja sulkapalloon ja toki etelässä nyt siis laskukausi on myös oletettavasti aika paljon lyhyempi, koska Lapissaan joissain paikoissa voi jo nyt laskea, tai siis varmaan tässä joulukuun alussa jo tosi monessa paikassa voi laskea niin kuin Lapissa, ja sitten se kausi saattaa kestää sinne vappuun asti, ja sitten taas etelässä niin sitä ei oikein tiedä milloin kausi alkaa, ja sitten oletan, että se loppuu kyllä jo maaliskuun loppuun, niin joo, että se ei ole sille hirveän pitkä, niistä haluaisi tehdä sitä kuitenkin mahdollisimman paljon, mutta katsotaan, mutta noi on nyt semmoset niin kuin harrastuksiin ja liittyvät, ja tosiaan just se lenkkeily varmasti jää vähemmälle, mut sit semmosia kotijumppia, mä en tiedä sanoinko mä sen siinä syksyn listissä, että mulla on semmonen kuin Feel Hobby, missä on ihan sikana kaikkia erilaisia niin kuin liikuntamuotoja, niin sieltä haluaisin edelleen sitten niin kuin nytkin on aina tehnyt sieltä sitten semmosia kotitreenejä, niin sitä myöskin, mutta katsotaan miten aika riittää kaikkeen, mutta tässä kuitenkin, ja toki siis sulkapallosta oletan, että siinä tulee jossain vaiheessa joku tauko tossa joulun aikaan, että sinänsä ton joogan voisi sitten tehdä siinä ajalla, mutta en sit taas tiedä miten niin kun joulun uuden vuoden aikaan, että onko sekin jollain tauolla, no mutta pitää selvitellä. Mutta tämmöiset ainakin, ja sit just tää lumilautailu on kyllä, koska siinä pääsee sitten, tulee ulkoiltua ja muuta, ja haluan kyllä muutenkin ulkoilla, käydä niinku kävelyillä, ja et ehkä toi Lapissa asuminen talvella teki kyllä sen, että jotenkin musta tuntuu, että ennen talvella ei ole hirveästi ulkoillut, tai jotenkin, että se on niin kuin ollut jotenkin niin vaikeeta, että pitää pukeutua paljon ja muuta, mutta sitten Lapissa siihen niin kuin on tottu niin hyvin, että se on vaan pukeutumis- ja asennekysymys, vaikka olisi kuinka paljon pakkasta. Niin sitä haluaisin kyllä ehdottomasti sitten enemmän tehdä. Sitten yksi mikä on, niin mä haluaisin mennä Lappiin just laskemaan ja näkemään kavereita ja ihan vaan niin kuin tavallaan lomalle. Toki opiskella voisin siinä samalla, mutta tää nyt riippuu tosi paljon siitä, että miten just töistä saako lomaa tai pitäisi saada niinku palkatonta lomaa, koska ei ole mitään talvilomaa. Mutta olisi ihanaa, koska Lapissa on kuitenkin monia ystäviä, ketä haluaisi nähdä, ja sitten siellä ne rinteet ja muut on kuitenkin vähän eri luokkaa, ja myös vapaa laskemista voi tehdä ja semmoista. Niin tää olisi kyllä yksi semmoinen isoin juttu, mitä ehkä odottaa talvessa, mutta sit se on taas hankala, kun en voi vielä suunnitella, kun en tiedä. Kun pitää selvittää ensin, että onko mahdollista edes pitää mitään vapaata tai niinku pidempään, koska mulla on ehkä se, että mä sit ehkä menisin kuitenkin Lappiin autolla, koska on kaikki laskukamat ja muuta, niistä tavaraa on niin paljon, että se tuntuisi tosi hankalalta kyllä mennä junalla tai bussilla niiden kamojen kanssa, vaikka toki monet
asiaa. Sinänsähän tää on hyvä nää suurin ostaa niinku liittyy vapaa-aikaan ja sitten just tää Lapin reissu, jos sen sais tehtyä. Mutta joo. Mä ehkä kirjoitan tähänkin sen kirpparipöydän, koska tosiaan niin kuin sanoin, niin mulla ihan tässä lähiaikoina mulla on kirppispöytä, mutta se on siis joulukuussa, niin tässä on kuitenkin pitkä talvi vielä edessä, niin mä kyllä luulen, että mä voisin sit vielä vaikka maalis-huhtikuussa esimerkiksi ottaa uudestaan pöydän, varsinkin jos mulla jää, niin kuin varmaan jää tuolta myytävää, ja sit mulla on niin paljon, mä oon saanut muiltakin ihmisiltä kaikkia myytävää, niin sitä on niin paljon, niin varmaan voisin sit ottaa vielä toisen, niin tavallaan sen takia laitan sen nyt tähänkin, että sit ottais toisen pöydän. Ja mä oon nyt käynyt mun kamoja läpi, ja sen mä haluaisin saada myös loppuun. Se nyt sinänsä liittyy tuon kirppispöytään, että sitten sieltä tulee kaikkea mitä haluaa myydä, mutta joo, ja haluan saada sen tehtyä talvella. Eli mä kirjoitan sitä kamojen läpikäynti. Tämä haluan saada kyllä niinku ihan tässä niinku lähiaikoina tehtyä loppuun. Että mä haluan käydä kaikki mun tavarat läpi ja oikeesti silleen erotalle ne, mitkä menee kirpparille, mitkä menee roskiin ja mitkä säästän. Ja näin. Että nyt mä oon kyllä aika ison osan tavaroista käynyt, mutta nyt pitää käydä vielä vaatteita ennen kirppispöytää. Koska sitten myyn nekin pois tietenkin. Tai yritän myydä ja näin, mutta että mä oon tavallaan jo voiton puolella. Mutta tää kaos, mikä vallitsee niin kun siihen asti kun se on valmista, niin jotenkin haistaa mua niin paljon, koska kaikki tavarat on tavallaan levällään ja sit on sellaista pikkusälää, mitä sä et niinku tiedä tavallaan mitä sä haluat tehdä niille. Ja jos sä säilytät ne, niin sit mä haluaisin säilyä ne jotenkin. Vai teekö mä yhden semmosen jonkun sekalaislaatikon? Musta tuntuu, että mulla oli niitä laatikoita vaikka kuin monta, niin nyt mä oon yrittänyt yhdistellä jotenkin järkevämmin tavaroita. Mut joo, ja sit mulla olisi vielä kyllä alavarastossa on myöskin tavaroita, ei toki niin paljon. Ja siellä on ehkä lähinnä jo semmosia, mitkä on jo niin kuin ollut kirppismyynnissä vaikka aikaisemmin. Jotenkin pitäisi käydä ennen kirpparipöytää vielä läpi, että mitä myydä. Ja sit just jos siellä on jotain kesäisempiä vaatteita, niin jättää suosiolla sit sinne kevään kirppispöytään. Ja näin, mutta joo, ton haluan saada loppuun, että mä saan mun kämpän niin kun oikeesti niin kun järjestykseen tai niin kun siistiksi. Niin se. Mutta nyt yritän miettiä, että mitäs muuta. No sit ihan yleisesti, niin mä haluaisin kyllähän mahdollisimman paljon kavereita ja ystäviä ja läheisiä. Mut sitä mä oon nytkin tehnyt siitä asti kun palannut etelään. Sitten toki